Mainos tulee TV:stä. Oletko ikinä ollut pimeässä paikassa ja et pysty nähdä mitään? Olin. Sitten kannattaa ostaa tätä uutta teknologiaa. Taskulampu. Minun pitää ostaa toi myöhemmin. Minä ostin taskulampun. Aika pistää batterit sisään. Hetkinen, no räjähteitä. Oletko sinä varma sinä tulet ole kunnossa? Ihan sun aika pisteiset suklaata. No niin, aika kokeilla.